Adam Stacy vai Peter Sarko. Kumpi kuittasi. Ja nyt otetaan tulokset. Ihan pienen pieni tauko ja sitten pidetään Lönnrömerin maailmanmestaruuskilpailut perään. Mutta nyt ratkeaa sitten tämä mestaruus tässä. Kumpi sen kuittasi. Onko se Adam vai onko se Peter? Kumpikin maa on minulle yhtä rakas kuin Turku. Pääosa meistä ei lyö normaalidraiverilla yhtä pitkälle kuin nää tuolla kepillä. Se karkas hieman oikealle. Tuli. Ja se pallo kaartoi hieman vasempaan. Se oli kyllä komea pommi. Se oli kyllä komea pommi. Se oli kyllä komea pommi.